Osta kaupasta toukat, muista tarkistaa siimat, ennen kuin sä lähdet jäälle pilkittelemään. Mukaan sopivaa juomaa, hiukan suolaista muonaa, ehjät saappaat jalkojasi lämmittämään. Kairan teräkin kannattaa, lähes aina myös teroituttaa. Itse viilaten et siitä saa juuri kummoistakaan. Kun on halari päälle, nyt voit talsia jälleen. Ensi reikää voit sitten alkaa kairailemaan. Älä pakota hakkaa, muuten veto jo lakkaa. Kohta pääset ahven körmyjä nostelemaan. Toukka koukkuun ja pohjasta täytyy kalastus aloittaa, pikku nostoja vatkausta, kohta tärppi on. Saat nyt fiiliksen päälle, nostat särkesi jälle, verestyskin täytyy sinun opetella. Saaliskaloja ei saa suoraan aurinkoon laittaa, jäätymistä vältä ennen perkamista. Pikkuahvenet kannattaa sitten kotona pakasta, muuten vaivaksi putkahtaa. Heisi matoja, monet istuvat jäällä, joka helekutin säällä. Miksi kysyt, käy itse kokemassa?